tervehdys uutiskirjeen tilaaja. Me tässä Topin kanssa näytetään nyt, että kuinka harjataan koiran hampaita ilman hammasharjaa. Topi on ystävällisyyttään lupautunut meille tämmöiseksi filmitähdeksi tänne näin. Eli oleellista tässä kaikessa on se, että kun hampaita puhdistetaan, niin kaikki on niin kuin mekaanista. Eli harjaaminen on mekaanista, mutta sitä voi tehdä myös tämmöisellä sideharsutaitoksella, jossa on vähän tämmöistä karkeutta. Eli ei niitä semmosia kuitusia, vaan nimenomaan tämmöinen karkea sideharsutaitos. Näitä on joskus vähän vaikea saada apteekista, kun ei ymmärrä, että tämmöisiäkin on olemassa. No niin, katsotaan Topi, miltä tää näyttää. Eli lähdetään tuosta kulmahampaan kohdalta, ei tarvi suuta avata, työnnetään vaan ja sitten sä meet tonne ihan loppuun asti niin, että sormi menee sinne loppupäähän ja sitten sä hinkkaat. Ja sitten sä saat sitä plakkia pois, näin. Ja sitten tietysti toinen puoli. Ja tärkeintä on, että alatakahampaat ja suun avaaminen ei sinällään ole mikään voimalaji. Mä laitan peukalon tonne suuhun, kielen alle. Siellä on joku nappula, että se pysyy auki. Ja sitten me hinkataan näin. Ja koira ei vaan saa suuta kiinni, eli se ei tule puremaan sua. Topi ei nyt tottunut tähän, mutta hän oli oikein hienosti. Eli sieltä lähtee nyt tämmöistä plakkia. Tän kun saa pois, niin tää ei voi tulla hammaskiveksi. Ja kannattaa treenata, mitä mä nyt sanoisin, 2-3 kertaa viikossakin, niin on jo iso juttu. Toki suu on hyvä näyttää aina eläinlääkärille tietyn väliajoin, ettei siellä ole sit mitään pommia. Niin ei muuta kuin harjoittelemaan kotiin. Meillä on tässä hyvin koulutettu koira, joka oppii todella nopeasti asioita navin avulla. Minä osaan istua. Osaanko minä mennä maahan? Osaanko minä istua? Osaan. Noin, kiitos. Kyllä paalit reipas. Minä osaan.